Ja se on Teemu Dustmoversilta morjes. Meidän pitäis lähteä pikkusen takakaarien kanssa painimaan ja sen jälkeen ruvetaan suunnittelemaan ilmalinjoja. Mutta lähdettäis puuhastelemaan. Nyt tänään kävi sillä viisi, kun minä äsken tuossa fitmentti hommaa kokeilin. Niin me jouduttiin hitsoamaan silloin nämä kaaret uusiksi, niin kuin tuolla saumat näkyykin, niin tuohon oli jäänyt sitten semmonen aivan pieni patti. Niin ei riittänyt, että minä ajoin tuon rantin pois, tai melkein kokonaan pois, mutta sitten piti vielä tehdä halakiot tuonne ja sitten minä hakkasin vasaralla niitä ihan tonne vasten ulkopintaa. Niin nyt sitten pitää seuraavaksi ruveta hitsillä vetämään nuo kiinni. Sitten kivasti siistiä ne. Sen jälkeen ruvetaan taas vantteella kokeilemaan, että joko se nyt mahtuu kokonaan sen kaaren sisälle. Eli tästä näkee se, että se on se rantti ajettu pois. Ja nyt sitten niin tuo on oikeastaan niin tasainen sitten jatkossa kuin se voi olla, kunhan minä saa hitsattua nuo. Eli se linja kulkee sitten ihan täysin tämän mukaan tuollakin sisäpuolella. Oota. Rengas pyörii vielä. Tuonnekin jää ruhtinaallisesti varmaan 3 milliä tilloa. Vielä mahtuu. Se varmaan alkaa ihan kohta olla siinä. Tuo enempää myö ei siihen pystytä tekemään. Nyt se ottaa johonne kiinni, kun ennen pyöri. Ei. Täällä on pyöriipäs. Eli ohkaset niistä tuli. Mutta ne on nyt niinku valmiit ja pyörät mahtuu sinne. Seuraavaksi meidän pitää ruveta sitten laittelemaan näitä. Eli siellä on paineilmasäiliö ja kompura. Nyt meidän pitää seuraavaksi ruveta miettimään ennen kuin tehdään mitään muuta, että mitenkä vedetään ilmalinjat. Veikkaan, että tuolta jouduttaa vetämään toinen takalinja ja sitten eteenpäin poraattaa reikä sitten, mistä lähtee etupusseille, mutta katsotaan mistä on ihan järkeviä ja sen mukaan ruvetaan toimimaan. Eli nyt kun ollaan tiellä, tuossa on takapussilta tuleva, niin minä ei oikein mitään muuta järkevää paikkaa keksi sille. Niin tuolla on tuo reuna. Vetää tosiaan tuosta suoraan läpi ja peräkontin puolelle, koska sitä ei ole mitään järkeä tuua sitten enää tälle niinku sisemmäksi tuolta ja sitten joutuu kierrättelemään tuolta joka paikasta. Mutta siitä tulee aika mielenkiintoinen homma, että mistä me vedetään tuonne etupusseille. Mutta eihän siinä auta, kun otetaan porakone ja ruvetaan tekemään reikiä. No niin, eli eka reikä tehty. Ja sieltä on ensimmäinen letkukki vedetty sisälle. Sitten tuohon juureen on hyvä muistaa laittaa tommonen kumiholokki, läpivientikumi. Motonetissä se sarja maksoi ottaa 8 €. Niin ei tuu kosteus sieltä läpi eikä ruppe sitten ruostumaan, kun ne on oikeesti eristetty ne läpivienit. Niin ostakaa ihmeessä tommonen läpivientikumisarja. Mä en nyt näytä sitä reijän porrausta, koska oletettavasti jokainen, joka tähän hommaan ruppee, niin osaa porata reikiä. Niin katsotaan sitten toiselle puolen samanlaiset setit ja
ruvetaan sitten kytkemishommiin. No niin, nyt on reijät tehty. Siellä on läpivienti kumiitti paikallaan. Seuraavaksi tähän ruvetaan sitten ilmalinjoa vetämään. Sitä on 18 metriä. Eli ihan reilusti siltä osin, että nuo taimpien pussien on tullut suoraan tuosta korin läpi, niin niitä ei tarvi vettää minnekään. Niin ruvetaan tuolta reunoja pitkin kiskomaan ja teette vielä tässä vaiheessa molempiin päihin ihan reilusti sitä ylimääräistä. Ja sitten sijoittaa ne kiinni ja lopuksi sitten katkottaa määrämittaansa. Ruvetaan vetämään tuolta kaapelia. Kieltä meni letku läpi ja tosiaan tuonne kiinnikkeitä laitetaan ja se tulee nätisti kulkemaan tuolta samaa linjaa kuin jarruputki. Tuolta sitten tuon muovi alle laitetaan tuonne sivuun ja sitä myöten kuljetetaan reunaa pitkin sitten tuonne renkaalle. Ja tuo etuosa sitten työnnetään jonni putken sisään, että se pysyy suojassa. Ne pitäisi vaan sitoo kiinni sinne sillä, että ne ei jää mihinkään väliin. Ja homma miten se tapahtuu, minä ostin tämmösiä kaapelikiinnikkeitä, vaihon näihin jätäkämät teipit. Ostin ihan erikseen teippiä, tämä kestää tämä teippi 6 kiloa per 30 senttiä, eli riittää tähän hommaan ihan hyvin. No niin, taas on saatu vähän eteenpäin, alkas olla tämä toinen puoli valmiina, eli sieltä tolloo nätillä mutkalla. Tuolla on kiinnike, sinne männöö sillä nätisti. Sitten tuolta välistä alas. Tuonne pitää vielä laittaa kiinnike, se on vasta teipillä sieltä. Tuolla. Sitten se mennään tuolta. Tuolta välistä tuonne. Tuolta reunaa pitkin. Noin. Ja sieltä sitten tuonne eteen. Eli tälle pätkälle ainakin pistetään sitten suojaksi tää paksumpaa putkea. Tähän ylityskohtaan kanssa. Tuolla se on suojassa sitten tuolla helmassa. Mutta tosiaan kuuma ilma puhaltimella, kun painosanalla varovasti lämmittää, niin saa muotoiltua tuota letkua. Muutenhan tämä vänkkäisi ihan älyttömästi näistäkin kohin, mutta mä lämmitin ja nätisti muotoilin, niin nyt ne on aika vapaasti täällä. Eli sinne ei tarvi jäädä mitään jännityksiä, niin varovasti kuuma ilmapuhaltimella lämmittää ja nätisti sitä taittaa. Ja pitää näissä huomioida samaa niin kuin kaikissa muissa kaapeleissa, eli no minimi taittosätteet. Eli sitä ei saa vääntää lähellekään 90 eikä tosi pienellä halkasijalla. Mutta sieltä ne nyt männöö nuo ilmalinjat. Noihin mutkakohtiin laittoon paksumpaa letkua siihen päälle, että ei kiveet sitten pieksen niitä. Sama homma sillä puolella. Vielä nuo etuosat on tekemättä. Tää katso mitenkä ne kiinnitellään. Mutta sillä viisi ne putket siellä kuleksii. Ite koitin ehtiä aiheesta kanssa, että miten muut on vetänyt näitä, mutta pääasia, että nyt kun minä näytän mitenkä se tehdään, niin ainakin teillä on edes jotain mistä kahtoo sitten, että mitenkä on joku tehnyt. Seuraavaksi sitten ruvetaan nuo etupään kiinnitykset tekemään ja sitten kasaattaan peräkontti. No niin, nyt on putket vejetty ja pistetty nuo kiinni liitin päässä. Seuraavaksi ruvetaan pistämään sitten tuo muoviputki kiinni tuohon metalliputkeen tai tähän mikä pussilta tulee. Eli paketin mukana toimitetaan tämmönen katkaisutyökalu. Eli tällä sitten katkaistaan sopivasta kohdista tuo putki poikki. Eli tuosta käytännössä mitoitetaan se tuonne pohjaan ja
Naks poikki. Ja sitten kun se on poikki, tuo työnnetään tuonne ja ihan pohjaa asti ja sittenpä se on siinä kiinni. Elikkä periaatteessa tällä hetkellä pitää sitten jo ilman mennä pussille asti tiiviisti ja toiset päät on peräkontissa, niin seuraavaksi lähdetään painimaan sinne. Nyt on päästy niin pitkälle, että ruvetaan tätä peräkontin puolta suunnittelemaan. Aloitetaan näistä linjanvejoista tuonne tankille, eli mistä saa laskea V-tankista pois, niin pistetään se ensin paikalle. Tullo tuohon kohi. Ja sen jälkeen sitten ruvetaan vetämään nuo muut tuonne jakoblokkiin, missä se koko äly sitten on. Ja pistellään nuo paikalle ja siirretään sitten tuo tankkikonttiin. Eikä tarvitse hyvin tiukkaan sitten pyörittää näitä, sillä että ne pysyy eikä lähde jengat. Seuraavana on V-erotin. Tämän näköinen palikka. Tuolla on kuvassa, että nuoli pitää osoittaa tankista poispäin. Tuolla näkyy se nuoli. Eli riippuu taas kumminko päin ruvetaan kassaamaan tuonne konttiin, niin sen mukaan, mutta meillä se nuoli jää osoittamaan sitten niinku tuonne vasemmalle päin. Se ruuvataan tuohon tankin päähän kiinni ja täällä on mukana tämmönen adapteriholokki. Suurimmassa osassa noista liittimistä on jo eristenauhaa tuossa ympärillä, mutta tässä ei ole, niin otetaan putkimiehen teippiä ja pyöräytetään sitä tuohon kierteeseen, niin ei ruppee sitten vuotamaan. Noin, siihen on pyöräytetty nätisti pikkusen teippiä. Tätäkään ei sitten pyöritetä älyttömän tiukkaa. Kuitenkin alumiinia on kaikki ja nämä ei niin kovalle rasitukselle tuu. Ja niinpähän se oli, että nuoli pois tankista, eli nuin päin. Jospa se sillä pitäisi. Kompuran linjat tankkiin, ne tehdään tuolla paikalla. Ruvetaan katsomaan, löytyisikö näihin tyhjiin paikkoihin tuluppia. Saadaan pyöräyttää ne pois, kun käytännössä varaukset on molemmissa päässä samanlaiset, eli ei ole mitään väliä kumppanko päähän sinä kassaat nämä, miten ne vaan parhaiten käy sulle tuonne autoon. No niin, tankki on nyt asennus valmis. Tuluppa paikallaan, V-erotin paikallaan, siitä liitin paikallaan, adapteri paikallaan, tuo mutka paikallaan, tuluppa paikallaan, tuohon tulee kompuran letku. Just katoa, niin tämähän on fiksu järjestelmä. Eli tässä, niin tämä on ylipaineventtiili. Eli käytännössä tankki ei pääse räjähtämään, jos tämä venttiili toimii. Jos mennään tulla ylipainetta, niin tämä venttiili laskee sen ylipaineen pois. Eli käytännössä koskaan ei pitäisi sitten tulla semmoista tilannetta, että tankki räjähtäisi. Ja sitten tämä tulee sen loppuun, eli tuo on ihan sama näköinen kuin pyörä tai auton venttiili. Niin jos kompuraan tulee joku vika, niin tällä pystytään sitten täyttämään ihan niin sanotusti manuaalisesti tuo järjestelmä. Mutta nyt se on tankki siinä kunnossa, että otetaan kainalo ja viihän se jo tuonne auton luokse. Noniin. Se on siellä. Kello on nyt niin paljon. Meikäläinen lähtee saunomaan ja jatketaan sitten aamulla tästä. Tästä on hyvä jatko. Kylläpä on taas puuhaa tällekin viikonloppua. Sitten meillä kävi tuossa pikkunen takaa isku.
Eli kyselin autonäyttelyihin vaatimuksia, niin yhteen näyttelyyn olikin vannevaatimus, eli pitää olla merkkivantteet ja Japan Racingit ei keleppaa, koska ne on massatuotetut alapavantteet. Eli jouduttiin sitten ostamaan toiset vantteet. Huomenissa päivänä tulloo Kajaaniin mulle. Käyn sitten lunastamassa ja seuraavalla videolla sitten katsella, että minkälaiset vantteet sieltä oikein löytyy. Ja kiitos kun katsoit videon. Jätähän kommenttia ja tykkää videosta. Jos et vielä tilana kanavaa, niin pistähän viimeistään nyt tilluuseen. Me nähdään tos viikon päästä auton kimpusta. Se on morjes!